on transvestiittisään. Täällä on aurinkoista. Täällä polea ja ruskea syysilma. Pasi-Marjatta kiittää. Kaikille transvestiiteille hyvää illanjatkoa. Ja seuraavaksi ohjelmassa meillä on SM Liiga uutislehti. Hetkinen. Uutislehdestä. Tänään on tapahtunut 4 treidausta. Thomas Kuhartsikko siirtyi Ässistä Pelikanssiin, Mikko Konttila samoin Ässistä Pelikanssiin, Erik Hamström HIFKistä Pelikanssiin, hän on siis HIFKistä, jos saan huomauttaa, ja Timo Pärssinen HPKsta, hän siirtyy tulevaisuudessa HIFKiin Pelikanssiin, siirtynyt hänkin. Seuraavaksi tulee tässä Pasi Saarinen oli loukkaantunut aikoja sitten joskus, en mä tiedä milloin, se lukee tossa. Niin Jokerin puolustaja Pasi Saarinen pääsee huomenna sairaalasta. Saarinen loukkasi nivusensa Erik Hamströmin taklauksessa 22.4. Saarinen on Jokereiden paras puolustaja. Hamström sai 14 000 ottelun pelikielon. Ässät porskuttaa kärjessä, vaikka he menettävät tähtipelaajaan. Lähtiöitä ovat esimerkiksi Mikko Konttila ja Thomas Kuhartzik. Jokerit haastavat Ässät tämän ottelun huomenna ja ylihuomenna kanssa. Netropolit palaa Jokereihin. Jokereiden laitoshäkkiä Hugo Netropolit hylkäsi sopimuksen Pelikanssin kanssa. Huomioikaa Pelikanssi. Netropolit nautti pelaamisesta Jokereissa. Netropolit halusi myös jatkaa Wayne McTavishsin ja Arttu Niskasen kanssa pelaamista. Summanen ja Hulkkonen olivat tänään sotasilla. Jokereiden valmentaja Raimo Summanen ja Pelikanssin Pekka Hulkkonen ovat riidoissa siitä, että paljonko Pelikanssi oikein pyytää pelaajia Jokerilta. Summanen on valmis antamaan pelaajia, mitä Jokerit saa Ässiltä, HIFKiltä ja HPKlta. Se on Pelikanssin oma ongelma, Summanen otaa. Wayne McTavish on tehnyt tällä kauden maaliennätyksen 31 maalia. McTavishilla on nyt 45 pistettä, joka on SM Liigan ennätystulokkaalla. McTavish on paras pelaaja Jokereissa. Arttu Niskanen on varattu NHL. Viimeinen NHL-draftissa Colorado Avalanche varasi Arttu Niskasen NHL:n ensimmäisellä kierroksella. Niskaselta odotetaan hyökkäällä kiekkoilla. Niskanen on Jokereiden toiseksi paras hyökkääjä. Ja siinä SM Liigan uutislehti tänään. Näemme taas huomenna. Muistakaa transvestiitti huomenna.